Promotion! Mäkin sain leveli. Jee! Yeah. Earn it, but right. Toisaalta mä en edes hirveesti välitä tästä, tää on siis tää... Tää. Mm-hmm. Kuka tää nyt on? Apua. Mä en tiedä. Ashe. Aa! No kun ei oo näitten uusi hahmen nimiä muista vieläkään. Oh my god, vähän söpötön Pashimari-kissa. Oh my god, mä haluan tän nyt avaks. Kiitos. Katsimari-kissa. Joo, Katsimari-kissa, mä sotin sen avaksi. Siis vihdoin Orisa saiskin. Ja legendaarin vielä kaiken niin, lisäksi, niinku oikeesti. Oh. Tää nyt, mä vaan huvittaa se, kun tää on niinku yli 100% vastakohta tohon Forest Spiritiin, kun se Forest Spirit on niinku semmonen ihana metsänhenki, kiltti keijukainen ja sitten demoni. Nää highlight-intorot on tosi hienoja, mä tykkään näistä molemmista. Joo. Siis mua vaan häiritsee tässä mäkkärissä se, että miten se kantaa tuota ruumista niinku ekana. Se kantaa siinä olalla. Joo, mut niinku kun mä yleensä, jos mä yleensä kantasin silleen, että se naama osoittaa perset, niin miten... Ehkä se on vaan tehty sen takia, että se näyttäisi niinku... mut kun haluaisin tuijottaa mäkkärin pyllyyn. Eiks se olis parempi? No, mä nyt tiiä, mutta... Mikä tää peli on Peki 12? Ei voi olla peräseet. Vaikka Widowmaker on silti. Mä just mietin samaa, että niin, no tässä kyllä niinku... Naisten perseet on ok, miesten ei. No voi herran nähdä. Mennään varmaan hardilla, kun normaali on niin helppo. Silleen tässä on ollut vaan taukoa kaikilla pelaamisen suhteen, no, mut normaali on se helpoin, niin se on ihan liian helppo. Joo, true. Se on tylsää. Se on semmoista, että sä vaan hakkaat sen läpi. The dragon's fire consumes all! Tää on paras, kun se jännossa. Siis mä muistan, kun tää oli paljon parempi ilman Symmetraa. Niin oli. Toisaalta ei se on niin perseet, kun silloin kun vielä Symmetralla oli se, että se lokkas kiinni ja sitten se vaan... Ai niin, ja sit silloin oli se vitun... Mikä toi nyt oli toi? Apua, siitä on niin pitkä aika, että en mä edes muista enää. Shield generator, joo, kyllä. Just tähän kohtaan perus meihin matsi. Miks vaan isompi kuin Moira? En mä tajua. Just on sit, kun mä hiilaan vastapuolen Moiraa, en mä edes. Se alkoi just saavi vasta siinä. Sä oot silleen, kaveri! Ei edes taju mitä vittua on. Eiks sillä ollu sama skinikin vielä kaiken lisäks, niin sit sä oot silleen, haa! It's me! No nyt näyttää tässä. Se on creepy, kun siinä on silmä. Niin. Onks se samanlainen creepy kuin toi Symmetran? Oh. Joo, okei, okay, cool. Koska mä tykkään sit Symmetra-aseesta, niin... Siinä on silmä. Ah, niinpä se onkin. Se kattelee. It looks. Tää, tiettäkö, tää kontrasti, tää skini ja tää emote on parasta. Aaaaah! Se oli silti iloinen. Tää vaihtaa johonkin tuhoisampaa. Haluatko sä Anu ottaa vaikka Orisa? Joo, mä voin vaihtaa. Mä otan tän iloisemman Orisan. Ei se mitään, voidaan pyöritellä. Ei ole paniikkiä. No kun meillä on 2 DPS:tä. No mut meidän olisi kuitenkin pitänyt ottaa DPS:ää joku. Tai no ei itseasiassa, ups, ei ollutkaan, jos ei pakottaa kenenkään, mut ihan sama, ei haittaa, millään vaan. Mikä tämä oli tämä logiikka, että jonkun piti ottaa DPS? En mä tiedä itseasiassa, jos mä tajusin... 1, 2, 3 ja sitten... Sitten mä tajusin yhtäkkiä, että niin tosiaan, kun tankis voi olla 2 ja sitten healeris voi olla 2. Ja meitä on 4, hyvä. Varmaan se tankki jossain vaiheessa ottaa, että ne saa sen byksin sieltä. Joo.
Hetkinen, kenen mersu tää on? Mä mietin samaa silleen, wait. This is, this is not ours. Apina ois lovella ollut. Ai vittu pillu, missä niin se nyt on? Se jäi vielä lovemmalle, voi vittu. Kuka persu tuolla siinä on? Tule tänne. No niin, haista vittu nyt. Video counteri saatana. Herra jumala, minä säikähin. Oli vähän kovalla vittu. Hän ees kuulu mitään. Oi se jäi sieltä räppiin, tappakaa se! Voi. Miksi olen liekeissä? Miksi olen ainoa liekeissä? En kuule tiiä. Minä olen huono jankka. Lepso on. Mm. Ah, no se on kyllä hyvä. Se vai niin? En oo kohta enää liekeissä, kun tapahdu mitään. Mä otan automaattisesti viipperi. Se on vaan laki. Laki sanoo, että tämän pitää tehdä näin. Äänet ei kyllä niinku toinen kunnolla, mä en ymmärrä nyt mitään. Ai jaa. Mä en kuule, et kukaan huutais mitään, sit mä vaan kuulen yhtäkkiä askelia jossain. Kiva. Kääpiö, älä juokse, kun olet niin pieneen osu. Reko, reko. Oikeesti nää ei vaan niinku kuulu nää äänet kunnolla. Siis mä kuulin vaan ton pienenä juttuna, että noi tuli noit pommit. Sun pitää varmaan käynnistää peli uudestaan. Ei se auta. Ei se auta, se on yleinen ongelma nyt, nyt tän päivityksen myötä. No jaa. Mulla ei oo ollu, mutta katsotaan milloin tulee. Rotta ihan vitu lovel. Siis se ruma rotta, ei se söpö rotta. Mikä niistä on söpö ja mikä ruma? Ruma on se. Iso rotta siis. On se söpörotta. Pieni rotta on lovella, oli lovella. Ai vittu saatana. Miks mä oon edelleen kysymysmerkki? Mä en tappaa sen ilman rotta. Okei, okay. Okei, okay, okay, thank you. En kuullut mitään. That's fun. Onneks tajusin niinku kuitenkin teidän reaktioista, että nyt tulee jotain. Mitä video on? Entäkää tää! Sitäkään nopeammin, se ei paina niin paljon vittu. Niin nimenomaan. Se leijuu, se ei voi painaa. Niin mä työsin sitä tällä hevosella taas perässä silleen vittu. Oh my god, miettikää miten söpö olisi, kun semmonen... Semmonen tota... niinku orisalle semmonen, että se vetää sitä kärpää. No, niin. Vaikka talvi siinä eventissä, kun se on reki siellä. Help, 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 help! Mitä sä oot? Ai tohda. Mä missä aina. Killeri. Mitä riittää vähän pyllystä. Niin se koski ainakin minua ihan hirveesti. Ai niin. No niin, ne solunut siihen, vaikka se lopetti just silloin. Jo hyvästi minä, kun kaikki muut kuoli. Tää on DPS taas. Ehkä pitää varrota pelastajia, ihan. Joo. Se oli kultaiset aseet hamsterille, hyi saatana. Ha? Vähän jotain sinne tänne. No, perus moiratti. Kuulostaa ihan perus. Sitten mene sitä lisää ja sitten kuset taas. Mitä tapahtu? Ai jaha. Ai, mitä vittua? Mitä vittua? Miten sä kuolit? Mietin kanssa. Ihan niinku mä olisin tappanut itteeni, mut sit mä en kuitenkaan tappanut itteeni, en mä vittu teijä. No toi tappo sut niinku ton killfeedin mukaan, mutta... Niin tappo, mut mä en ymmärrä, en mäkään tiiä. Ehkä se... Siis kun meillä oli tyyliin täytet pelat tai 75%. Sä olit siinä ihan vieressä, niin se heittää suoraan sua päin. Aaaa! Ja Tracera on niin vähän helaa. Niin on. Söpöjä lintuja. No. Ois söpöjä, jos näin tekstuuri, jos näin paska. Me vaan tapellaan täällä ja sitten Katri kattelee asioita. Linnut on ihania, hei! Eiks Reaper? Tossa on Reaper. Tossa on Reaper. Tässä on suunnilleen. Mä ärsytän, että täältä ei voi hypätä ylös. Mä jään tähän näin, että mä olen varmasti kuvassa. Terveisin Katri. Niin, niin! Mä en oo tarpeeksi nopee.
Siis varaa vaan tuu tänne, saat pommin naamaa. Vittu se ei taaskaan osu. Ai! Ei! Ei! Jalo tänne! Se halus kuvannut siihen. Se meni just ohi. Vittu sinulle niin paljon helaa. Apua! Hei, mie en tehny oikeet mitään. Et tehnykään. Sanoin vielä, että tää on joku semmonen, mitä ei kuole. Tää on varmaan hei se, kun sä yritit mennä tonne. Ei ollutkaan. Ei. Sä oikeesti niinku sä vaan istuit katsomassa lintuja koko sen ajan melkein niinku mitä vittua? No kun se on play of the game eikä player of the game niin. Mitä nois spirit of the game? No. Boksi? Jee! Saanko avata? Et. Oho, mä en ollut johtaja. Oh my fucking god. Saanko mä tulla takas? Et missään nimessä. No, siis actually good. No kukaan ei huomaa, että mä oon täällä. Mä osun siihen farahiin. Mut se ei kuollu. Hei! Moi. Säkin tulit tänne. Play of the game incoming, koska vittu ennen. Au, kaks tippu. Se yritti vielä ihan vitu monta kertaa. Hirveetä. Miksi mä oon niin huono, kun minä ikinä näen farahii? Moi Farah. En koskaan näe sitä. Moi. Se ei osu siihen. Silloin kun minä näen sen, niin minä en osu siihen. What? Missä vaiheessa siellä oli Reaper? Täällä on tää. Miks kuuluu Reaper nauroa? Ai se on taas siinä! Miksikö hän? Ja vaan huahaha. Ja sit se vaan vittua. Näkyy meihemi. Käy. Toi yks ei nykään. Ei oo saa tavata. Ai. No. Mennään me yks meihemi. Menkää te yks meihemi. Senkin. Ligma. Missä, mitä tapahtuu? Apua. Ja meihin missä tapahtuu kaikkea. Joo. Tää odottaa meihin. Mä en edes kuulu sitä Bobin tulemista hommaa vaan silleen, ai, okei. Okay. Voi vittu perkele, kuole. Nyt riitti. Ai, mä kuolin. Okei, okay. That käy. Anyway. Mitto. Molten Core on niinku ainut minkä mä kuulen. Mikään muu ulti ei toimi. Mikä toi oli? Oli piip piip. Piip piip. Meidän auto on messussa. Mitä tapahtuu? Apua. Siis nimenomaan, en tiiä. Olen kymmymysmerkki itsekin tässä. Tuntuu, et... Joo. Heti kun vaan... Ihellä. Kenzi pyytää helaa, pomppii ympärinsä, niin siitä ei varmaan saa kukaan muu kiinni kuin Mersi. Mä oon täällä Moiralla silleen, pompit mun pissan yli sitten. No, ja meet sinne sitten. Tuu nyt tänne, jumalauta. Tarvitsen hiiliä. Pin tänne vihollisten keskelle. Tuu nyt tänne, saatana! No varmaan sä tarvitset hiiliä koko ajan. Sä tarvitset hiiliä. Moi! Olisin voinut feidata. En sit feidannu. Mä en osaa pelaa Moiraa. Mä yritin hyvätä pois, mutta... Ei sekään onnistunut.
tolppua. Mä jäin kiinni tähän tolppaan. Mun mummo tulee nurkan takaa, sit tulee tuoli rintaa. Hansu! Kui pitkälle? Ai niin, jota pitää vitu pitkälle, kun me ollaan tässä. Mä heitin ton kilven jonnekin, kun en mä osaa. Oh my god. Noin. Kun se pitää tähdätä vähän paremmin, jos sä sanoiko se, spiders are coming out to play? Kuka? Toi video. En tiiä, se voi olla tota... Koska mä olin vaan silleen... Joo. Please no. Just silleen, ei. Se mun lähistöllä hämäkit ei tule ulos leikkimään. Kuka miuu? Ihan vitu lovella. Ai! Oikeesti se tunne, kun sä oot vaan silleen, että voisinpa vetästä ton Hansun tosta ja sit se ultaa. Niin kun sä vetäsit sen suoraan, tai siis mä vetäsin sen suoraan eteen, niin sit silleen, Oh my god. Miks kaikki kuolee? What? Mitä tos just tapahtuu? Se mäkkäri vaan käveli sen vierestä sen mersi. Ja sanoi haudi. Mä tein sen uudestaan, mutta tällä kertaa mä tein sen mäkkärin kanssa. Oh my god. Mä vetäsin sen, kun se ultas. Mä olin vaan silleen... Joo. Ketähän mä ajattelin pelastaa täällä? Pysy siellä. Se on... Aha, se on tuolla. Ei oo enää. Mitä teki? Mitä tyrri poika? Ups, sorry. Ei varmaan ollut sorry. Mitä tuolla tapahtuu? Kuinka siellä kuolee asioita? Aa, siellä on jotain. Virsi! Älä lennä! Virsi! Älä lennä! Turretti toista suunta katot! No niin, itse keskittyy oikeeseen paikkaan. Ai, et tappanut sitä! Ai, you fucking shit! You are fucking fired. Niin, kummasta lapsesta sä oot ylpeä, hä? Vittu kummastakaan. Vittu, et thanks, et saa hiiliä. Kuka sanoi, että me tarvii sitä? Kuka vielä? Ah, moi. Silmät kiinni. Mitä sen oikein se kohta? Se on taas vähän liian. Toi Genji. Ei kun mä sain omat ton mun, mikä toi nyt on toi juttu. Oista voi tolleen hidasta puu. Aha, rippelis. Riit meidän vitu ovi, selvitäänkään meistä. Ei olla kuin hardis. Voi jumalauta. Ha? Mitä vittu? Ei nyt shokkei. Kukaan vaan saatana. Mitä, eikö se kuollu vielä se bitch? No nyt se tuoli. Nyt se tuoli. Vittu, ei ovea nyt. Me tapetaan nää nopee. Mä työ niitä, kun mie en osaa mitään, niin mie nyt tapaan näitä. No ovi on vaan puolet ajalla. Ai moi. Good teammates. Vittu, en mietä oikeet mitään. Ees mun turretti ei tehny mitään. Mikä toi ympyräpyörähdys oli tossa? Osso, miksi mä sain ton?
oli solttia, meillä oli kentsiä. Miks tos 3 Dominic kills, oh my god. Mä ensin sanoin, että miksi mä oon aina Silver Potentia tästä tiimistä. Et sä ole Silver Potentia ainut. Ei minä ero, kun sulle on reuno, ei. Ei sul... nyt tuli. Se kuuli, että sä menit sanoa jotain. Sä olisit videollekin. No LOL! Mistä se tuli? Tuliks noitten diiva noin kova ääninen? Mitä vittua? En ainakaan kuullu. Apua! Melkein tipui. Mä vaan kuulin LOL, LOL, LOL. Mistä vitus se tuli? Koska meillä ei ole... Joo, noilla on diiva. Mut... Ei vittu, mitä helvettiä? Miks mä kuulin samaan töihin? Se oli se LOL, LOL, LOL. No niin vissi. Mitä se siirrytty just yllä tien kuolleen? That's my specialty. You don't know. Mä oon nimittäin saanut kuulla tosta aika monta kertaa, kun mä yritin siirtää sen, ai moi Reino, just silleen, että... Yritin siirtää sen itelles. Ei, ei, kun mä yritin siirtää sen niin, että te ette kuole, että mä suojelisin teit, mut se ei toiminu. Niin, mut nyt se toimi mut niinku silleen, et siihen kuolet, mut mien kuollu. Niin. No, minkä hän vi... Soloilee tuolla, se ei oo niinku poopis ollenkaan. Iso mies, kuole! Kuka vittu pieni mies minun persees? Mihin se meni? Mihin se meni? Ei se kuoli, joo, kuoli. Okei, okay, I'm fine. Jaa. Ui. Jaa. Voi ei! Ei! Pois! Pois! Kuole! Kaikki lähentelee. That's what happens. Joo. Minä sun mihinkään. Jumalauta. Mä oon varmaan 7% vaikka nakkorasi. Ohohoho! Kiitos, että edistän siitä. Ei. Mä olin nyt kuolee! Mä silleen, ai tarvitsetko sä apua? Terveisiä. Vitu tarviin. Ai! Ei vihaa tätä videota! Kuole! Possu! Mäkin tulo vielä. Nice. Thanks. Siellä niin. Mit täällä takana on joku tommonen... Moi, en mäkkäri. Mä tiedä. Siellä vaan tuot sieltä tähän.